mitä on reaaliaikainen 3D-grafiikka ja mihin sitä voidaan hyödyntää. Ja lähdetään katsomaan meidän sisältöä läpi. Eli reaaliaikainen 3D-grafiikka on nimensä mukaisesti reaaliajassa piirrettyä grafiikkaa. Ja aikaisemminhan 3D-grafiikan ja animaatioiden tekeminen on tapahtunut esilasketusti. Eli kaikki asiat ja tapahtumat on määritelty etukäteen, jonka jälkeen tietokone laskee ja tuottaa sitten lopullisen toteutuksen, esimerkiksi animaation tai lasketun kuvan tai vastaavan. Tällaisen esilaskettuun sisältöön, kun halutaan muutoksia, niin ne tehdään ja selkeä se toteutus sitten jälleen lasketaan, eli rendataan, jos puhutaan tälleen ihan ammattitermeillä, niin uudelleen, eli siitä tehdään sitten uusi versio. No suurin poikkeama nyt sitten, jos ajatellaan tätä reaaliaikaista 3D-grafiikkaa, niin on sitten se, että reaaliaikaisessa toteutuksessa tämä laskeminen, eli se rendaaminen tapahtuu reaaliajassa, joka mahdollistaa silloin myös muutosten tapahtumisen reaaliaikaisesti. Sekä tietysti sitten yhtenä isona erona myös se, että reaaliaikaiseen toteutukseen me voidaan lisätä sitten interaktiivisuutta ja esimerkiksi sitten fysiikkaa. Eli ne tietenkin antaa meille sitten myös semmoisen oman lisänsä sitten vielä tämmöisiin reaaliaikaisiin 3D-toteutuksiin. Ja mä olen tähän meidän materiaaliin kerännyt meille, no tuolla tuutte myöhemmin näkemään, niin vähän kuvituskuvia, mutta mä olen ottanut myös tuolta sitten Unity YouTubesta muutaman videon, mitä tullaan tässä myös katselemaan muutaman otteeseen. Mulla on pari erilaista videota, niin päästään vähän tuohon tunnelmaan ja samalla vähän katselemaan myöskin, että no minkälaisia juttuja esimerkiksi nyt sitten tällä Unity ohjelmistolla ja tällä reaaliaikaisella grafiikalla voidaan tehdä ja on toteutettu. Ja tässä seuraavassa näkymässä nyt sitten meillä olisikin tämmöinen video ja ääntä tästä nyt luultavasti ei teille asti kuulu, mutta tämä löytyy ihan tuolta Unityn YouTube-kanavalta ja täällä on täällä Unite Kööpenhaminassa esitetty videopätkä tältä vuodelta ja voidaan laittaa se tässä kohtaa pyörimään. Kurkataanpa vähän, että minkä näköisiä asioita täältä nyt visuaalisesti löytyy. Se oli tuommoinen lyhyt, noin minuutin pätkä. Ja niin kuin tuostakin jo aika hyvin nähtiin, niin reaaliaikaisella 3D-grafiikalla ja tätä 3D-grafiikkaa tai ylipäätään reaaliaikaista grafiikkaa voidaan hyödyntää, niin kuin tuossa esittelyvideollakin nähtiin, niin peleissä, www-sivustoilla, applikaatioissa, luomaan näyttäviä kokonaisuuksia. Sitten tietenkin siellä pelimaailman sisällä niiden maailmojen ja hahmojen luomiseen, tuoteesittelyissä, erilaisissa visualisoinneissa ja animaatioissa. Eli se skaala, missä nykypäivänä tämmöistä reaaliaikaista grafiikkaa voidaan käyttää, niin alkaa olemaan aika laaja. Erilaisia osa-alueita on siellä mahdollista sitten toteuttaa. Eli vaikka nyt esimerkiksi tästä Unity-ohjelmastakin puhutaan nimellä pelimoottori, niin se heidän tavallaan tavoitteensa on nyt sitten ollut laajentaa sitä myös moneen muuhun sitten erilaiseen ympäristöön sopivaksi ja sitä kautta sitten myös mahdollistaa sisältöjen luominen erinäköisiin sitten ympäristöihin ja toteutuksiin.
Jos vähän avataan noita lisää vielä, niin no tietenkin yksi tämmöinen, mitä on nykypäivänä erittäin paljon, käytetään erilaisissakin tuotteissa ja toteutuksissa, niin tämä VR eli virtual reality on lisännyt reaaliaikaisen 3D:n käyttömahdollisuuksia entisestään. Useat yritykset hyödyntää tätä VR-tekniikkaa sekä reaaliaikaisissa 3D-tuoteesittelyissä ja erilaisissa havainnollistavissa toteutuksissa. Ja VR-toteutukset toki vaatii sitten sen laitteen, sen VR-sisällön katsomiseen, joka on osittain sitten rajannut kohdeyleisöä tietenkin jonkin verran, mutta tekniikka kehittyy koko ajan ja mahdollistaa yhä uudenlaisten VR-toteutusten sekä kokemusten luomisen. Eli tämän näkisin yhtenä erittäin niin kuin potentiaalisena jo nyt ja varmasti tulevaisuudessa vielä enemmän sitten näiden erilaisten VR ja AR eli augmented realityn toteutusten tekemisen sitten, missä tätä reaaliaikaista 3D-grafiikkaa esimerkiksi voidaan suoraan hyödyntää. Ja sitä kautta myös sitten esimerkiksi tämä Unity-ohjelmisto-osaamista. No niin kuin tuossa äskeisessä esittelyvideossakin nähtiin, niin muun muassa Audi, Toyota, muutkin autovalmistajat, jossa videossa taisi olla BMW siinä yhtenä, niin hyödyntävät reaaliaikaista 3D-grafiikkaa sitten suunnittelemaan autojensa käytettävyyttä ja käyttökokemusta. Esimerkiksi nyt sitten sen VR-teknologian avulla sekä yleisesti myös tietenkin autojen toimivuutta simuloidussa reaaliaikaisissa tilanteissa tien päällä, eli siellä tulee sitten tämä reaaliaikainen fysiikka ja muut mukaan tämän tapaisissa toteutuksissa. Eli sillä puolella sitten voisi myös eriyttää, että erittäin suosittua sitten tämä VR-teknologian käyttäminen, mutta myös yleisesti sitten näiden reaaliaikaisten toteutusten tekeminen ja hyödyntäminen. Ja niin kuin laadullisesti nähtiin tuossa videossakin, niin se ihan fotorealistinen lopputuloshan on jo käytännössä mahdollista saavuttaa ihan tällä Unityn kaltaisilla sitten työkaluilla, jos niitä automalleja ja sitä visualisointa tuosta videolta katselee, niin sehän oli aika sitten jo hyvin pitkälle vietyä fotorealismin kannalta. No sitten tietenkin, niin kuin jälleen tuohon videoon viitaten nähtiin, niin mainos- ja viihteellisessä filmi- ja animaatiotuotannossa voidaan reaaliaikaista 3D:tä hyödyntää erilaisissa versioinneissa, kokeiluissa sekä lopullisen tuotteen tekemisessä. Et nimenomaan näissä vahvuutena sitten reaaliaikaisuudessa on se reaaliaikainen rendaaminen, eli se vähentää selkeästi sitten sitä tarvittavaa työaikaa, kun lopputulosta ei tarvitse laskea aina jokaisen muutoksen jälkeen. Eli kun muutetaan jotain, niin sitten se myös reaaliajassa siellä meidän 3D-maailmassa muuttuu se sisältö, eikä tarvitse aina niin kuin perinteisesti laskea uudelleen sitten sitä muutosta mukaan. Mainos, digi- ja bränditoimistojen käyttöön, loputtomat mahdollisuudet reaaliaikaisilla ratkaisuilla, erilaisten visuaalisten mainosten, interaktiivisten ohjeiden ja opastusten sekä näissä tietenkin sitten myös VR ja tämä AR-teknologioiden avulla. Suuret merkit, kuten Nike, Lego, Walmart, muutamia esimerkkejä, ne on suoraan hyödyntänyt esimerkiksi Unityn tarjoamaa reaaliaikaista 3D-puolta sitten omissa tuotannoissaan. Ja sitten tietenkin yhtenä tosi isona osa-alueena niin tämä yleisesti arkkitehtuuri, suunnittelu ja rakennusalan projekteissa voidaan suoraan hyödyntää. Ja jälleen sitä reaaliaikaisuutta muutosten tekemisestä voidaan suoraan luoda uusi versio vaikkapa jostain valaisusta tai muuta ilman, että välttämättä tarvitsee pitkää laskenta-aikaa käyttää tai siirrellä vaikka siellä sitten
huoneessa esineiden paikka ja muuta. Ja tästäkin oli tuossa äskeisellä videolla hyvinkin fotorealistinen sitten näkemys tämmöisestä huoneistosta ja kadunpätkästä, missä oli sitten tämmöisessä niin kuin arkkitehtuuripuolella ja sisustuspuolella hyödynnetty tätä reaaliaikaista 3D-grafiikkaa. Eli siinä tuommoinen yleiskatsaus siihen, että mitä ja minkälaisissa asioissa 3D-grafiikkaa, reaaliaikaista 3D-grafiikkaa voidaan hyödyntää ja miten sitä on jo käytetty ja millä tätä sitten tehdään. Seuraavana osiona mulla on tässä ohjelmistot reaaliaikaisen 3D-grafiikan luomiseen. Eli voitaisiin tuossa käydä vähän yleisesti läpi, että no mitä tarvitaan sitten tämän grafiikan tekemiseen. Eli reaaliaikaisen 3D-grafiikan luominen vaatii osaamista sekä 3D-ohjelmistoista. Ja näitähän on nykyään jo hyvin paljon erilaisia. Tähän olen listannut nyt sitten tämmöisiä yleisemmin käytössä olevia, mutta toki kaikilla oikeastaan 3D-ohjelmistolla, millä voidaan mallintaa asioita, niin voidaan toki myös sisältöä tuonne esimerkiksi sinne Unityn puolelle sitten tuoda. Täällä maininnut muun muassa tämmöisiä kuin 3ds Max, Maya, Blender, ZBrush ja Mudbox. Sekä sitten näiden lisäksi totta kai tarvitaan käytännössä se alusta ja sen osaaminen, ja jolla se halutaan se reaaliaikaisuus luoda ja julkaista. Ja näistä esimerkkinä nyt sitten Unity, jonka koulutusta myös sitten täällä tieturissa sitten tarjotaan. Näistä esimerkiksi Unitystä, niin yleisestihän käytetään tosiaan sitä pelimoottorinimeä. Niin kuin tuossa jo aikaisemmin mainitsinkin, niin ne toki sitten soveltuu myös kaikenlaisen muunkinlaisen reaaliaikaisen ja interaktiivisten toteutusten tekemiseen kuin pelkästään niiden pelien. Ja tässä voisi myös nyt sitten mainita sitten myös ton Adobe Creative Cloud, eli sieltä sitten ohjelmistot kuten Photoshop, Illustrator ja After Effects on hyödyllisiä, kun luodaan reaaliaikaista 3D-grafiikkaa, eli näiden osaaminen on erittäin paljon hyödyksi. Sekä sitten myös Adobehan nyt osti tämän Substance-sarjan itselleen, eli myös tämä Adoben Substance-sarjan tuotteet on yleisesti käytössä. He ovatkin alansa huippulaatua, ja tämä Substance-ohjelmistohan keskittyy nimenomaan sitten näiden tekstuurien ja materiaalien luomiseen, eli käytännössä sitten sen kolmiulotteisen mallin pinnottamiseen eri tavoilla. Ja tuosta vielä jatkan sen verran, ennen kuin mennään näihin varsinaisiin työvaiheisiin, että siellä Unityssä sitten tietenkin kaikki varsinainen toteuttaminen ja sitten se julkaisu tapahtuu. Ja Unity ehkä nyt sitten näistä nykyisistä 3D, näistä niin sanotuista pelimoottoreista, hyvin yleiskäyttöinen, eli koska se mahdollistaa sitten julkaisun tekemisen esimerkiksi tietokoneiden WWW-selaimille tätä reaaliaikaista sisältöä, sitten mobiililaitteille, tietokoneille ja konsoleille. Niin on tämmöinen yleisesti sitten käytetty ohjelmisto, mitä myös sitten tietenkin hyvin paljon tarvitsee osata ja tietenkin myös käyttää sitten näiden reaaliaikaisten sisältöjen luomiseen. No sitten mä haluaisin avata vähän sitä, että kun ollaan nyt puhuttu, että no mitä voidaan tehdä, millä ohjelmilla voidaan tehdä, niin olen ottanut tähän mukaan tämmöiset työvaiheet ja minkälaisia työvaiheita tämmöisen reaaliaikaisen 3D-grafiikan luominen sitten pitää sisällään. Ja haluan avata teille seuraavaksi vähän tätä prosessia, että mitä tähän reaaliaikaisen 3D-luomiseen sitten tarvitaan.
Eli minkälaisista asioista tämä sitten käytännössä koostuu. Ja nuo työvaiheet mä olenkin listannut sitten tähän listaan. Ja no siellä tietenkin, niin kuin kaikessa tekemisessä, niin suunnittelusta lähdetään liikenteeseen. Mutta noita varsinaisia sitten tähän itse 3D-grafiikan ja sen toteutuksen tekemiseen tarvittavia vaiheita, jos ajatellaan ihan tätä reaaliaikaista 3D-grafiikkaa, niin on tämmöiset kuin mallintaminen ja tämmöinen retopologivaihe, tekstuurien ja materiaalien luominen, animointi, efektit ja fysiikka, valaisun luominen ja sitten kameraan liittyvät asetukset. Ja sitten mulla siellä tämmöinen vaihe kuin koostaminen, ja sillä mä tarkoitan nyt sitten käytännössä tässä sitä, että kun me tuodaan tänne esimerkiksi juuri nyt sitten tähän Unity-ohjelmistoon on kaikki mallit ja tekstuurikuvat ja muut, niin me liitetään ne sitten tämmöisessä koostovaiheessa toimintaan, linkitetään ne asiat keskenään ja siellä sitten tietenkin, jos on tarkoitus tehdä myös sitä interaktiivista sisältöä, niin mukana sitten tietenkin työvaiheena yleisesti se ohjelmointi. Mutta tässä webinaarissa mä nyt olen halunnut keskittyä nimenomaan tämän reaaliaikaisen 3D-grafiikan luomiseen. Ja sitten tietenkin tällä samalla Unity-ohjelmistolla voitaisiin myös sitten julkaista se lopputulos. Ja mitä asioita nyt sitten, jos lähdetään vähän tarkemmin tarkastelemaan näitä vaiheita, niin nämä pitää sisällään, niin tuolta käytännössä tämä mallintaminen ja retopologi, mitä nämä tarkoittaa. Eli mallintaminen käytetään 3D-ohjelmistoja, joita tuossa aikaisemmin juuri mainittiinkin. Kertauksen vuoksi niitähän olivat esimerkiksi tämä 3ds Max, Blender, Maya, ZBrush ja Mudbox. Ja luodaan sitten niistä meidän siinä toteutuksesta tarvittavista graafisista elementeistä, esimerkiksi hahmoista, erilaisista ympäristömalleista, esineistä, tuotteista, mitä halutaan esitellä, tai vaikkapa nyt sitten autoista, mistä tahansa ne varsinaiset 3D-mallit. Ja jos me ajatellaan tätä mallintamisprosessia, niin tätähän voidaan käytännössä nyt sitten tässä reaaliaikaisessa 3D-grafiikassa niin toteuttaa tavallaan kahta eri kautta. Eli voidaan tehdä tämmöisellä tyylillä, että luodaan ensin niin sanotusti low-poly ja sen jälkeen tämmöinen high-poly-versio malleista. Tai sitten toisinpäin, eli tehdään ensin high-poly ja sitten low-poly-versio. Eli nämähän käytännössä tarkoittaa sitten sitä, eli toi low-poly on tämmöinen vähän polygonpintoja eli yksityiskohtia sisältävä malli ja high-poly on sitten paljon yksityiskohtia ja tämmöisiä polygonpintoja sisältävä malli, niin käytännössä nämä metodit tarkoittaa sitä, että ensin voidaan tehdä yksinkertainen versio ja muokata siitä sitten monimutkaisempi versio, puhutaan tämmöisestä skulptaamisesta, eli tavallaan tämmöisestä kolmiulotteisesta muotoilusta, joihin juuri nämä ZBrush ja Mudbox-ohjelmat esimerkiksi keskittyvät. Eli luodaan ensin tämmöinen vähän niin kuin karkea laatikkomalli ja siitä sitten näillä 3D-skulptausohjelmilla sitten monimutkaisempi versio. Tai sitten toisinpäin, eli luodaankin ensin tämä monimutkainen versio ja sen jälkeen sitten siitä lähdetään tekemään tämmöistä low-poly-versiota. Ja joka tapauksessa mentiin kumpaa tahansa kautta sitten siihen mallinnuksen lopputulokseen, niin yleensä nämä mallit sitten siivotaan. Eli niiden tämä yleinen polygon rakenne, kuten tuossa nyt esimerkkikuvana tämmöinen miekka, niin siivotaan mahdollisimman siistiksi ja toimivaksi. Ja tämä on erittäin tärkeää sitten nimenomaan sen esimerkiksi Unity-ohjelmiston kannalta, että ne mallit ovat rakenteeltaan oikeanlaisia. Eli välttämättä kaikki mallit, mitä suoraan vaikkapa jostain mallipankeista tai muista saadaan, ne eivät suoraan sellaisenaan ihan sovellukkaan sitten nimenomaan tämmöiseen reaaliaikaiseen 3D:hen. Eli
Siinä kun ajatellaan tämmöisen reaaliaikaisen toteutuksen 3D-mallia, niin meillä on tärkeässä asiassa nimenomaan se mallin rakenne ja sitten myös tietenkin yleisesti se polygon määrä. Eli ne haluttaisiin pitää mahdollisimman matalina ja sitten tietenkin myös ne itse mallit rakenteeltaan mahdollisimman selkeinä, jotka helpottaa niiden tämä rakenne, helpottaa niiden myöhemmin animointia sekä sitten myös niiden materiaalien ja tekstuurikuvien piirtämistä niiden mallien pinnoilla. Sekä tietenkin myös sitten käytännössä se polygon määrä sitten voi vaikuttaa sitten joissain tilanteissa esimerkiksi sen toteutuksen kilotavukokoon, sitä voidaan haluta pitää mahdollisimman kevyenä tai sitten yleisesti pitää se mallien rakenne mahdollisimman selkeänä kaiken käsittelyn kannalta. Eli jos ajatellaan sitä eroa ihan perinteisen 3D:n tekemiseen, missä tehdään vaikka esilaskettua videoon animaatiota vaikkapa 3D:llä, niin reaaliaikaisuudessa niin ehkä hieman enemmän korostetaan sitten nimenomaan sitä mallien rakennetta tuon polygonien sijoittelun kannalta ja siellä sitten esimerkiksi nämä 3D-skulptatut mallit, niin aika usein jatkokäsitellään tämmöisessä retopology-vaiheessa, jotta niitä saadaan sitten siihen reaaliaikaiseen toteutukseen sopivia. Tämä on yksi tavallaan vaihe ja vaatii sitten tekijältään tietenkin sitä 3D-ohjelmisto-osaamista juurikin näistä makseista, blendereistä, Maijasta, ZBrushista ja Moodboxista esimerkiksi. Seuraava sitten tämmöinen isompi kokonaisuus siellä työvaiheessa on nimenomaan tämä teksturointi ja materiaalit. Eli käytännössä kun ollaan mallinnusvaihe saatu valmiiksi, niin kuin tuossakin esimerkkikuvassa näkyy, niin meillä on ensin tuossa vasemmalla tämmöinen pelkkä malli, ja sen jälkeen sille on sitten luotu nimenomaan tämmöiset tekstuurit ja materiaalit siihen pinnalle, luodaan tavallaan se näkyvä pinta sen pelkän mallin päälle, niin meillä on siellä tämmöisenä teknisenä työvaiheena tämmöinen UV-map-kuvien luominen, eli avataan toi kolmiulotteinen malli käytännössä kaksiulotteiseksi kuvaksi, ja sitten sen pinnan, avatun pinnan päälle luodaan nämä tekstuurikuvat. Ja aika usein nykyään näitä tekstuurikuvia ja materiaaleja tehdään tämmöisillä 3D Paint-ohjelmistoilla tai tämän 3D Paintin tarjoavilla ohjelmistoilla. Ja sieltä löytyi sitten muun muassa juurikin tämä Modboxia ja sitten tätä Adobe Substance-sarjan tuotteita. Myös ihan tuolla niin sanotusti perinteisellä Photoshopilla voidaan myös sitä 3D Paint-toiminnallisuutta tehdä. Eli siinä sitten tietenkin taas myös suoraan näiden Adobe-tuotteiden hallitsemisesta on suoraan hyötyä myös sitten näiden tekstuurien, esimerkiksi tekstuurikuvien luomisesta. Tähän teksturointi- ja materiaaliosioon voisi hyvin myös lukea mukaan sitten tämmöisten erilaisten tekstuurikuvien luominen, kun esimerkiksi tämmöinen normal map-kuvien laskeminen niiden korkeamman tarkkuustason mallien perusteella. Eli ideana on näissä normal mapeissa esimerkiksi se, että saadaan siihen hyvin vähän polygoneja sisältävän mallin pinnalle sitten pelkällä tämmöisellä tekstuurikuvalla niin luotua lisää yksityiskohtaista pintaa ilman, että me kasvatetaan sitten varsinaisesti sen lopullisessa reaaliaikaisessa 3D:ssä niin olevan mallin tarkkuustaso. Eli jälleen pyritään pitämään tämmöisillä erilaisilla tekstuurimateriaalitekniikoilla, kuten tämä normal map, niin ne mallit mahdollisimman kevyinä. Ja sitten 3D, tämä reaaliaikainen 3D-moottori pystyy sitten käytännössä silmää niin sanotusti huijaamaan tämmöisillä erilaisilla tekstuuritekniikoilla. Ja yleisesti näiden tekstuurien luominen, materiaalien määrittely, esimerkiksi näiden tämmöisten erilaisten erikoismateriaalien ja tekstuurikuvien laskeminen ja tuottaminen, ne kuuluisi sitten työvaiheessa tänne teksturoinnin ja materiaalin puolelle. Eli noiden
Tavallaan kolmen vaiheen jälkeen meillä on nyt sitten ensin luotu se visuaalinen malli. Sen jälkeen me ollaan määritelty, että minkä näköinen se malli on pinnoiltaan. Annettu sille sitten suoraan ne materiaalit ja tekstuurikuvat. Ja sitten tietenkin yksi tärkeä vaihe on animointi. Eli mikäli halutaan sitten, että siellä meidän reaaliaikaisessa 3D-toteutuksessa on animaatioita, niin aika usein sitten seuraava vaihe on nimenomaan tämä animointi. Eli no tuossakin esimerkkikuvassa nyt sitten tämmöinen hahmo, mutta voitaisiin vaikka hahmoille määritellä tämmöinen luusto ja se liitettäisiin kiinni sitten tuohon hahmon rakenteeseen ja niitä luita liikuttelemalla sitten tämä meidän 3D-hahmo animoituisi myös siellä reaaliaikaisessa toteutuksessa. Ja tätä animointityötä voitaisiin tehdä näissä 3D-ohjelmistoissa tai suoraan myös sitten siellä meidän 3D-moottorissa, kuten nyt esimerkiksi sitten Unityssä, Unityn tarjoamilla työkaluilla. Ja tietenkin kun kyseessä on sitten tämmöinen reaaliaikainen toteutus, niin siinä on ihan animaatioiden tekemisessä ja suunnittelussa, niin tulee ottaa sitten huomioon, että missä tilanteissa näitä animaatioita toistetaan. Jos ajatellaan nyt tässä tilanteessa vaikka peliä, niin silloinhan me aika tarkasti halutaan tietenkin jo animaatiota tehdessä tietää, että no miten vaikkapa juoksuanimaatio näytetään hahmolla ja kun toteutuksen aikana painetaan jotain nappia, niin siinä kohdassa hahmo vaikka hyppää. Ja näiden kaikkien erilaisten animaatiovaiheiden liittäminen yhteen toimivaksi kokonaisuudeksi, niin tapahtuu myös sitten siellä Unityssä esimerkiksi. Eli tähän tavallaan sitten reaaliaikaisessa toteutuksessa sisältyy myös sitten nämä muut tämmöiset tekniset määrittelyt kuin pelkästään puhtaasti se animointi. Tässä ehkä animaation osalta voisi myös mainita tämmöiset motion capture -tekniikat, joita hyvin usein myös reaaliaikaisten toteutusten tekemisessä hyödynnetään. Eli meillä on sitten vaikkapa ihmisen tekemiä liikkeitä valmiiksi tällä motion capture-tekniikalla tallennettu, ja niitä voitaisiin sitten reaaliajassa vaikka erilaisilla kolmiulotteisilla hahmoilla sitten toistaa tarpeen mukaan. Eli kaikkea ei tietenkään animoida käsi. Ja tähän liittyen myös sitten nämä erilaiset efektit, eli tuolla meidän työvaiheessa toi vitoskohta, partikkeliefektit ja fysiikkaefektit, kuten sumu, vesisade, räjähdykset. Tämän tapaiset efektit toteutetaan yleisesti siellä reaaliaikaisen 3D-ohjelmistopuolella, esimerkiksi Unityn puolella, sen tarjoamilla työkaluilla. Näissä tietenkin sitten mitä hienompia efektejä meillä on, niin sitä enemmän ne saattaa taas vaikkapa viedä sitten mobiililaitteelta suorituskykyä. Eli efektienkin kanssa voidaan sitten tämmöisessä reaaliaikaisessa toteutuksessa tehdä esimerkiksi erilaisia versioita tarpeen mukaan sitten vaikkapa tietokoneilla näytettäväksi efektiksi. Tai jos todetaan, että hei, tätä reaaliaikaista toteutusta pyörittää nyt mobiililaitteen ruudulta, niin voidaan sitten karsia vaikkapa jonkun räjähdyksen tarkkuutta. Eli tietenkin tämä optimointipuoli tulee jo, niin kuin tuossa puhuinkin, niin sieltä mallinnuksesta lähtien tarpeen mukaan sitten mukana. Ja samoin näissä efekteissä fysiikkapohjaisilla efekteillä, mitkä näkisin yhtenä hyvin isona reaaliaikaisen 3D-vahvuutena, niin voidaan toteuttaa asioita, joiden tekeminen käsin tehdyllä animaatiolla olisi haastavaa kautta mahdotonta. Tai kun halutaan, että jotkut asiat tapahtuu dynaamisesti, eli vaikkapa joku elementti törmää toiseen siellä meidän reaaliaikaisessa maailmassa ja sen törmäyksen seurauksena vaikka tämä toinen elementti kaatuu ja vierii johonkin suuntaan vaikka rappusia alas tai rinnettä pitkin jonnekin, niin voidaan tämmöisiä tavallaan ennalta määrittelemättömiä tapahtumia luoda sinne mukaan. Eli vaikka jos käyttäjällä on mahdollisuutta liikkua siellä, sanotaan nyt vaikka kolmiulotteessa maailmassa, vaikkapa VR-lasien avulla, niin hän voisi siellä vaikka ottaa esineitä käteen, liikutella niitä, pyöritellä niitä ja sitten vaikka viskata jonkun esineen pois ja sitten se voisi siellä vaikka osua toiseen esineeseen. Ja tällaisiin me tietenkin tarvitaan sitten sitä fysiikkapuolta ja sen toteuttamista.
Eli se sitten näiden efektien mukana yhtenä työvaiheena. No, valaisu ja kameraefektit, eli reaaliaikaiseen 3D-ympäristöön määritellään yleinen valaisu. Ja mikäli toteutuksessa on sitten erilaisia ympäristöjä tai valaisutilanteita, niin jokaiselle tietenkin määriteltäisiin sitten omanlaisensa. Esimerkiksi yö ja päivä nyt on aika helposti ajateltavissa kahdeksi tämmöiseksi erilaiseksi valaisutilanteeksi. Ja näitä valaisuja luodaan yleisesti teknisesti erilaisilla valotyypeillä sekä yleisillä valaisuasetuksilla. Ja tämä valaisutyö käytännössä tapahtuu nimenomaan sitten siellä sitten sen 3D-ohjelmiston puolella. Eli se on sitten siellä tehtävää työtä. Ja jälleen tässä voidaan miettiä myös sitä julkaisuympäristökohtaista säätämistä, jos tätä työvaiheena ajatellaan. Eli voidaan myös miettiä, että onko se valaisu reaaliaikaista. Voidaan myös määritellä näissä reaaliaikaisissa toteutuksissa tämmöistä esilaskettua sisältöä, eli jälleen jos haluttaisiin vaikka mobiilia varten optimoida jotain sisältöä, niin vaikkapa jonkun valon piirtämät varjot tai se yleinen valaisu tietystä valosta voidaan asettaa niin sanotusti tämmöiseksi esilasketuksikin tarvittaessa, mutta oletuksena sitten reaaliaikaisessa toteutuksessa se valo on myös reaaliaikaista. Eli tarkoittaa sitä, että niitä valojakin voitaisiin koko sen toteutuksen ajan säädellä. Se toteutuksen käyttäjä voisi esimerkiksi meidän halutessa vaikuttaa niihin valoihin. Hän voisi vaikka jossain reaaliaikaisessa talo- tai huoneistoesittely toteutuksessa muuttaa valaisuja, sen jälkeen liikkua uudelleen huoneessa ja kokeilla erinäköisiä valaisutilanteita, vaikkapa yhtenä esimerkkinä. Kuten tässä nyt esimerkiksi tämän Unityn sivuilta otetussa kuvassa tuommoinen vanhemman näköinen kylä, niin siellä on sitten tietyn näköinen valaisutilanne. Ja se voisi vaikka sitten sen toteutuksen aikana myös muuttua. Valaisun yhteydessä määritellään sitten tarkemmin myös erilaiset heijastavat pinnat, valoa tuottavat materiaalit. Ja sitten aika usein, kun ollaan ulkoilmatoteutuksissa, jos ajatellaan tämmöistä reaaliaikaista toteutusta, mikä tapahtuu niin sanotusti ulkoilmassa, niin siellä sitten sen toteutuksen ympärille piirretään tämmöinen niin sanottu skybox. Eli siellä käytännössä näkyy se sitten taivas, aurinko ja pilvet esimerkiksi vielä sen 3D-maailman ympärillä. Ja kaikki nämä sitten käytännössä muodostaisi yhdessä sen valaisun ja määrittelisi sitten aika pitkälle myös sitä, että miltä se reaaliaikainen toteutus visuaalisesti näyttää. Eli sanoisin, että jos ajatellaan ihan tämän kolmiulotteisen grafiikan tekemistä, niin valaisu ja sen asetukset on hyvin, hyvin tärkeässä roolissa ja niiden hallitseminen. Kameraefektien avulla, mitkä tuossakin on mainittuna liittyväksi tähän työvaiheeseen, niin annetaan käytännössä sitten viimeinen silaus tuolle graafiselle tyylille. Eli erilaiset kameraan liitettävät efektit, tämmöisiä termejä kuin anti-alias, eli tämä pehmennys, bloom, motion blur, HDR, eli tämmöiset high definition range-tyyppiset efektit, ehostavat sitten kameran kautta piirrettävää kuvaa ja luovat tunnelmaa reaaliaikaisen 3D-toteutukseen. Ja jälleen nämä kameraefektit voi myös olla tapahtumakohtaisia, eli vaikka kun meidän käyttäjä siellä 3D-toteutuksessa, jos hän vaikka törmäisi johonkin esteeseen, niin me voitaisiin reaaliajassa näyttää kameran kuvassa joku efekti, että outs, nyt löit varpaasi pöydän kulmaa tai pöydän jalkaan tyylisiä juttuja tai mitä tahansa. Eli näissäkin on hyvä muistaa reaaliaikaisessa toteutuksessa, että ne voi olla täysin dynaamisia. Nämä valaisuja, kaikki valaisuja, kameraefektit, mitä siellä maailmassa näytetään. Eli se tietenkin luo siitä taas jälleen paljon monimuotoisempaa ja kiehtovampaa myös sitten sen toteutuksen katselijan kannalta. Ja tuossa nyt sitten esimerkkinä toinen video, myös tämmöinen hieman yli minuutin video, löytyy jälleen Unityn YouTubesta myöskin, niin ihan yleisesti antamaan fiilis. Tämä on hyvin pelimäinen
mutta on ottanut tämän mukaan siihen sen takia, että tässä aika hyvin näkyy nyt sitten yhteistyössä sekin, että minkä näköinen voi esimerkiksi tämmöinen reaaliaikainen kolmiottelinen ympäristö olla pyörimässä vaikka tämmöisellä Unityllä toteutetussa reaaliaikaisessa 3D-toteutuksessa. Eli se voi olla hyvinkin visuaalinen, hyvinkin tarkka, jopa fotorealistinen toteutus. Totta kai tämä kaikki, mihin pyritään, niin riippuu myös ihan siitä meidän toteutuksesta. Eli niin kuin siinä ensimmäisessä videossa nähtiin, niin tyylihän voi olla hyvin vaikka sarjakuvamainen, piirretty, tyylitelty, tai sitten lähemmäs tätä fotorealistista tyyliä. Ne on totta kai aina ihan tekijän ja muiden määriteltävistä, minkä näköistä jälkeä tehdään, mutta tämän otin mukaan ihan nyt sitten yhtenä visuaalisena esimerkkinä. Eli tämäkin saataisiin sitten esimerkiksi suoraan Unityn kautta sitten julkaistua. Ja tässä aika hyvin juuri näkyy, miten tämä valaisu ja muu sitten reagoi dynaamisesti tämän hahmon liikkeisiin, kun hän liikkuu tuolla maailmassa. Ja esimerkiksi nyt sitten tuulessa heiluviin puihin ja muihin, niin kaikki on käytännössä reaaliajassa tapahtuvaa muutosta. Eli se lyhyenä esimerkkinä nyt sitten, kun puhuttiin tästä valojen ja kameran ja muiden efekteistä, niin esimerkkinä. Ja siellä tietenkin nyt sitten koko tuo prosessi on käyty läpi, mitä aikaisemmin tuolta esittelin siitä mallintamisesta materiaalin, tekstuurien ja muiden kautta, niin voidaan sitten saavuttaa lopulta valaisun ja efektien kautta esimerkiksi tämän näköinen lopputulos näin halutessa. No sitten vielä tässä se viimeinen vaihe, koostaminen ja julkaisu, eli käytännössä nyt sitten tietenkin, kun käytännössä tämmöistä toteutusta rakennetaan, niin sitä koostamista, eli sitä grafiikoiden, äänien, animaatioiden ja koodin yhteenliittämistä, niin tehdään koko sen työprosessin ajan, mutta olen maininnut sen tässä erikseen kohdassa 7, ja sitten tietenkin viimeisenä vaiheena, niin sitten se itse julkaisu, mikä myös suoritetaan suoraan myös sen, tämän Unity-ohjelmiston kautta, ja siellä sitten määritellään erinäköiset laatutasot, esimerkiksi sitten sitä mobiilijulkaisua tai selainjulkaisua tai sitten ihan tietokone-konsolijulkaisua varten, eli minkä näköisellä laadulla sitä reaaliaikaista 3D:tä sitten missäkin ympäristössä halutaan pyörittää ja näyttää. Eli tuossa läpikäytynä, minkälainen prosessi on luoda reaaliaikaista 3D-grafiikkaa. Ja tietenkin siinä jonkun verran tämmöisiä termejä, mitkä eivät välttämättä kaikille ole suoraan tuttuja, mutta näistä materiaaleista niihin voi sitten palata ja vaikka Googlella tutkia asiaa lisää halutessaan, niin sieltä lähtee avautumaan sitten lisää tätä maailmaa tarpeen mukaan. Tai jos teillä joku jää epäselväksi, niin voi toki sitten siinä kysymysosiossakin kohtapuolin kysellä lisää tarpeen mukaan. Mutta tämä on käytännössä avattuna sitten tuon kolmiulotteisen sisällön luominen reaaliaikaiseen toteutukseen. Viimeisenä kohtana olen tuossa halunnut vielä erikseen hieman miettiä näitä asioita, että mitkä ovat nämä reaaliaikaisen 3D-grafiikan edut perinteiseen esilaskettuun 3D:hen verrattuna. Toki molemmille on aina omat käyttötarkoituksensa, mutta juurikin näiden VR- AR-toteutusten myötä sekä myös tuon mahdollisuuden, että me voidaan mobiililaitteisiin, selaimeen ja muuallekin laittaa tätä reaaliaikaista 3D-grafiikkaa pyörimään, niin koko ajan, niin kuin olen tässä jo puhunutkin, niin näiden käyttömahdollisuudet kasvaa näiden reaaliaikaisten toteutusten. Ja ehkä suurimpana etuna näkisin nimenomaan tämän ajan säästön muutoksissa. Eli
ei tarvita erillistä uudelleenlaskentaa eli sitä rendausta. Eli tarkoittaa sitä, että me voitaisiin siellä meidän nyt esimerkiksi täällä Unity-ohjelmistossa niin muuttaa näitä seuraavia asioita ilman, että meidän pitäisi odottaa vaikka 10 minuuttia tai jopa useita tunteja, kun tämä muutos lasketaan uudelleen animaatioksi. Eli me voitaisiin muuttaa siellä niitä dynaamisia valoja, dynaamisten varjojen asetuksia, ilman että tarvii laskea jälleen uutta versiota siitä meidän animaatiosta tai tuoteesittelystä, mitä ikinä ollaankaan tekemässä. Voitaisiin kokeilla erilaisia materiaalipintoja, tekstuuripintoja, eli suoraan vaan siellä ohjelmistossa vaihdella näitä tarpeen mukana, tehdä erilaisia testauksia, hakea sitä oikeannäköistä tyyliä ja tekniikkaa. Voitaisiin tuoda mukaan uusia malleja, korvata aikaisempia versioita, tehdä animaation muutoksia, tehdä fysiikkaan muutoksia, vaikkapa että kuinka painava joku esine on, kuinka helposti siellä maailmassa vaikka voidaan työntää paikasta toiseen, tai vaikkapa miten se heiluu tuulessa tai liikkuu siellä maailmassa muuten, tai kaikkiin näihin efekteihin, mitä oli aikaisemmin puhetta, vesisateet, räjähdykset, sumut. Kaikki tämä kokonaisuus olisi aina suoraan muutettavissa siellä editorissa, ja käytännössä sitten vaan suoraan, kun se julkaistaan tai jopa editorin sisällä, kun käynnistetään tämä vaikkapa testaaminen, että miltä nyt näyttää, niin mitään semmoista erillistä laskenta-aikaa ei näiden muutosten tekemiseen varsinaisesti tarvita, vaan se on suoraan sitten siellä nähtävissä se muutos. Ja tämän näkisin hyvin, hyvin isona sitten etuna. Etuna esimerkiksi sitten toteutusten tekemisessä verrattuna siihen perinteiseen 3D:hen, missä me rendataan aina jokainen muutos erikseen ja odotetaan sitten tietyn aikaa, että nähdään se lopputulos. No tietenkin etuina pakko vielä mainita tietenkin tämä interaktiivisuus, eli käyttäjä voi vaikuttaa toteutuksen kulkuun ja sen tapahtumiin. Eli se on totta kai todella iso etu verrattuna, mitä me ei voida missään nimessä toteuttaa mitenkään tämmöisessä esilasketussa kolmiulotteisessa toteutuksessa. Siellä ei voi kukaan mennä nappaamaan mitään, vaikka virtuaalilasit päässä käteensä ja sitä pyörittelemään ja ihmettelemään. Eli se on totta kai yksi isoimmista eduista. Ja ylipäätään, kun halutaan lähteä tekemään erilaisia versioita, tällöin reaaliaikaisen toteutuksen kustannustehokkuus pääsee täysiin oikeuksiinsa. Eli silloin me voidaan nimenomaan sitten hioa, hakea, prosessoida sitä toteutusta ja saada kuitenkin nopeasti näkyviin niitä erinäköisiä lopputuloksia. Jos vielä ajatellaan yleisestä työprosessia, niin tuon normaalin kolmiulotteisen grafiikan tekemiseen, niin sehän on hyvin pitkälle samanlainen. Ja saattaa jopa olla, että se reaaliaikaisen 3D-grafiikan tekeminen voi tietyissä tilanteissa olla työlämpää kuin sen esilasketun animaatiografiikan. Ihan juurikin sen takia, mitä tuossa mainitsin aikaisemmin, eli juuri nämä polygon rakenteet esimerkiksi voi olla hyvinkin tarkkoja, minkälaiseksi ne haluttaisiin toteuttaa. Mutta se korvaantuu se aika kyllä tosiaankin sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun halutaan lähteä muuttamaan tai korjaamaan mitä tahansa sisältöä tai halutaan lähteä varjoimaan erilaisia versioita, lisäämään sitä interaktiivisuutta, fysiikkaa ja muuta sinne mukaan, niin siellä sitten totta kai tulevat ne täydet sitten edut mukaan tähän toteutukseen. Ja tämä käytännössä nyt sitten päättää tämän minun 45 minuutin avaukseni tästä aiheesta, eli näitä kaikkia asioita, ohjelmistoa, että Unityä, niin täällä Tieturissa koulutetaan ja tänne niitä on mahdollista tulla opiskelemaan. Ja nyt käytännössä sitten kiitän tältä osalta puolestani ja annan Annalle vielä puheenvuoron. Eli nyt sitten, jos on mitä tahansa kysyttävää tässä vaiheessa mielessä, niin esittäkää rohkeasti kysymyksiä. Eli täällä ollaan nyt sitten vielä paikalla vastailemassa niihin. Mutta kiitos tässä vaiheessa. Miten Unity ja Unreal eroavat toisistaan? Lausuinko oikein, mutta Unreal kirjoitettiin. Kyllä, eli suurin piirteinhän on hyvin samantapaiset ohjelmat, mutta
Unreal ehkä painottuu nimenomaan vielä paljon vahvemmin nimenomaan niiden pelien tekemiseen. Eli siellä on sitten työkalut ja mahdollisuudet luoda sitten erittäin näyttäviä reaaliaikaisia 3D-toteutuksia vaikkapa juuri tietokoneille tai konsoleille, missä otetaan sitten siitä laitteesta kaikki mahdollinen irti, kun taas sitten Unity mahdollistaa näihin eri julkaisuympäristöihin luomisen, ja he ovat panostaneet nimenomaan sitten muun muassa juuri tämän VR-AR-puolen tekemiseen sekä sitten näihin selain- ja mobiiliympäristöjen kattamiseen myös tämän reaaliaikaisen 3D:n osalta. Eli se on ehkä se tavallaan julkaisuympäristöihin tehtävän sisällön ero on se suurin niistä, eli Unreal vahvasti niin kuin tämmöisen AAA-luokan pelien tekemiseen painottuva ja Unity sitten myös muiden erilaisten toteutusten tekemiseen painottaa. Kiitoksia, Markku.